Vili Rimpsis. Hetki sitten tai jokunen päivä sitten, niin oli puhetta, että pitää tilata kondensaattoreita. Ja tänään sitten aamulla postilaatikolla käydessä, niin löytyi kivoja Hong Kong postin paketteja. Eli katsotaanpas nyt, että mitä noista tilauksista on tullut. Että kaiken kaikkiaan 7 bussia tai 7 eri kondensaattoria pitäisi olla tulossa. Ja ensimmäiset on tilattu 8 päivää sitten tarkalleen. Ja vähän nää nyt on pakattu. Ensimmäisessä paketissa näyttää olevan 5 kappaletta Nippon Gemiconin kondensaattoreita. 10 volttia 2200 mikrovaradia. Ja nämä minä olen tilannut. Nämä on tullut itse asiassa Englannista. Eipäs ole. Väärät kondensaattorit. Joo, nämä on tilattu 13 päivää ja nämä on ihan oikein mitä pitikin olla. Minä juutta-asemia vaan näin tilasin. No, pitää katsella, että mitä varten. Ja seuraava buketti. Tämä on vähän isompia lyytejä. Mitä takia näitä on tullut näin perhanan paljon? Minä olen tilannut näitä näin perhanan paljon. Eli 8 kappaletta Panasonicin. En tiedä näkyykö kameraa. Panasonicin 22 mikroksia, 400 volttisia. Low Earthia nekin. Nämä on tilattu kanssa 8. päivä. Elikkä hemmetin nopeasti nämä tuli tällä kertaa. Ja tämän päivän viimeinen paketti. Täällä on ylläri paketti sisällä. Bingo bango bongo! Jaaha. Eli kiinalainen. Nyt minua mietityttää, että mitä täällä on. Tai no, se on selvä, että kondensaattori täällä on. Täällä on muuten vähän enemmän tavaraa. Olo on kuin joulun. Täällä on vähän enemmänkin kamaa. Täällä on... Arvotaan voittajat. Täällä on itse asiassa parin tilauksen kamat tässä. Siellä ei ollut vissiinkään muuta. No. Siellä ei ollut muuta. Eli, me ollaan katsottu. Onkohan mulla käynyt niin joku cap?
on käynyt joku pikkainen joku ajatuskäpy. Miksi? Eli taas edelleen sivu. 5-10 kappaletta. Nishikone 10 volttia 2200 mikroa Rubicon. Itse asiassa nääkin minä olen tilannut. Nääkin minä olen tilannut. Nämäkin on tilattu 7. päivä. Ja sitten tämä yksi paketti on 35 volttia 1500 mikroa ja Nishikonia. Ja täältä nyt tuli no 4 valmistajan kondensaattoria. Ja tääkin on tilattu jo tämä, nämä Nishikonit on tilattu tilattu 8. päivä. Eli sellainen paketti. Jalka pois. Pystyy kuvaamaan kameralla. Sellainen paketti. Elikkä tollasessa, niin, 8. päivässä. Mukaan lukien viikonloput. Korjaan 9 päivää. Ei ole 8 päivää. Joo, kyllä. Sellaiset. Ja tuolta, eli eBaystä. Nyt vaan pitää alkaa muistelemaan, että mihin minä noita tarkoittelin, kun minä nyt tilasin. Ja sitten vaikka näihin kuviin ja näihin tunnetuihin. Hei hei.